No niin, nyt me ollaan niinku tällaisessa serverissä nimeltä Jellycraft. Ja tän mä oon tehnyt tähän näin. Te et oo kyllä kerran nähdä sitä niin, joten näitä pystyy ostamaan, että kukaan ei pääse sisälle, ei saa ovia eikä arkkoja tutkimaan. Täällä on sellainen iso kaivos kyllä. Vittu. Ja tässä on muutama tollanen. Vitsi et lagaa. Ja tässä on mun tää. Meni kyllä vähän pilalle. Toi pois. Ai niin, yksi vielä unohtui. Täällä on tolleen vaan taas. Nyt tää on. Mitä mennään hakemaan lisää tuolla vettä nytten? 7 pakettia. Tässä on niin vaikea laittaa kaikki nyt rautaisemmasta. Itse asiassa eilen löysin 2 timanttia. Miten tuolta samasta kaivoksesta tuolta alakeen. Ui vittu, kun sai käy. Tää lagaa. Tää on motherfucker. Voi. Tuossa on jostain syystä. Mitä helkkaria? Tuolla laitetaan tuon. Niin yhtään kiva kun muut tulee tappaamaan ihmisiä. Niin tää tästä näin vielä. Noin. Ei. Tää on siis vettä. Onneksi tällainen on keksitty. Voin laittaa siinä descriptioniin tän niinku noi se jutun, että tekin pääsi sitten tänne. Mä vihaan tätä juttua. Mä en jaksa halua kuluttaa kaikkea näin. Kaikki. Ei tos mun raut voi olla. Joo. Tossa on ne pommitimantti ja labis. Tuon mä sain tuolta zombilta, kun mä tapoin. Ja kuusi laittaa siihen. Itse asiassa. Tää voi mennä nyt valoksi. Tonta. Sinne. Hei. Tossahan se buketti oli. Nyt tarvitsee tässä vaan kirjahyllyä, että voitais löytää joku kyläkin esimerkiksi. Jos täältä löytyy. Olin ton koko... Olin lomalla varmaan 2 viikkoa. Tavallaan 2 viikkoa, joo. Tää on tullut mun mielestä hienoksi taas näin. Toi on ja turha juttu. Voisin näyttää vielä ton kaivoksenkin tosta noin. Ja jos mä kerkeen.
Nyt on siis kello 10:52 aamulla. Ai niin, ei ookaan muuten. Tää on ruotsinkielistä tää tietokone. Eli nyt on siis kello 52:11. Clear. Nyt on tätä kuokkaa. Tää ruotsiksi tää juttu, että tässä mä voisin vaihtaa sen. Sitten Glimmer mitään, niin mä vaihan sen. Noin. Stronghold. Tarvitaan yksi lisää. Tää toivos. Noin, tarvitaan lisää. Eiks tää niin järjestetty? Toi yksi pitää korjata vielä. Tää kohta pitää korjata vielä. Oho, kato. Tuolta. Ei ollut enemmän kuin yksi. Noin. Nyt otetaan puut tonne, toi tonne. Ja näin se. No niin, tarvitaan. Istuko? No. No. Nyt nää kasvaa. Tässä jaksossa tehtiin tää farmi. Niin. Nähdään seuraavassa jaksossa.